Tervetuloa mun uuteen vlogiin. Tänään ollaan Vaasassa ja huomenna luvassa Vaasa-festivaalit, jotka on 2 päivän festarit, mitkä mä juonnan. Huomenta, mä oon matkalla kampaajalle. Tää on semmonen kuin Boho Makeup and Hair. Ja siellä on mun kampaajan nimi on Minna. Nyt on vähän kiire niin kuin aina, niin jatketaan. Mulla tuli äsken yksi mies vastaan, joka kysyi mitä kaikki nämä eri mun kameravarusteet maksoi. Ja sitten se oli vaan, no niin, ja tää lähtee nyt ostamaan myös kaikki, että hän menee kuvauttana jotain. Hauskaa, että ihmiset tulee juttelemaan ihan tälleen muuten vaan. No niin, nyt saavuttiin tänne Boho Makeup and Hairiin. Kuulkaas, nyt on historiallinen hetki, nimittäin mä oon ajoissa 10 minuuttia. Wow. Miksei aina olisi näin? Kohta pääsen. Laitan vähän uutta raitaa hiuksiin. Vähän leikkaamaan huoneen latvoja. Siitä on aika pitkä, kun mä oon viimeksi ollut. Mä yritän vähän kasvattaa. Mä en tiedä, kasvaako mun hiukset oikeesti enempää kuin mitä nää on tällä hetkellä. Musta tuntuu, että ei. Mä oon pitkään yrittänyt. Mulla on viimeksi ala-asteella ollut pidemmät kuin nää. Täällä on ihana Minna. Minna on oikeastaan tehnyt mun hiukset siitä asti, kun mä muutin Helsinkiin. Eli parisen vuotta. Ja on aina ollut kyllä erittäin tyytyväinen sen. Suosittelen, tulkaa käymään täällä. No niin, aloitetaan. Nyt me ollaankin jo yhtäkkiä saavuttu Vaasaan. Ollut täällä jo pari päivää, mutta mä oon halunnut ottaa vaan ihan iisisti, niin otin vasta nyt kameran esille. Tänään mä oon menossa kattoon kesäteatteria Hairspray-musikaalista. Ei mulla oikeastaan hirveästi suunnitelmia täällä Vaasassa oo, mut pääsette seuraamaan mukana sitä, mitä sitten tapahtuukaan. Kuulostaa tosi hyvältä. Äsken mä varasin ensimmäistä kertaa VR-nukkumavaunun. Mun on pakko myöntää, että mä en edes tiennyt, että semmosia on. Mut ei Vaasasta ikinä tullut kuljettua nukkumavaunulla. Mut nyt mä oon menossa Rovaniemelle sunnuntain ja maanantain välisenä yönä Viljamin luo. Niin, sen takia pääsen nyt kokeilemaan. Te mieltä ootte mun yli rajatuista huulista? Musta on ihan kivat. Mä en tiedä, näyttääks ne tosi feikeiltä, mutta... Kokeilin uutta tekniikkaa. Rajasin vähän yli. Living on the edge. I didn't choose the dog life chose me. Joo, jatketaan. Bye. Nyt ollaan täällä katsomassa teatteria. Tulla näkyy lava vähän. Nyt on tällä hetkellä keskiaika. Tai nyt on tällä hetkellä väliaika siis. Tässä on Tropiclandia takana, kylpylä. Mitäs mieltä äiti on tähän mennessä? Musikaalista? Niin. No oli tosi hyvä. Ihana, iloinen, paljon tanssia ja laulua. Hyvä meininki. Entä iskä? Niin, mistä oli kysymys? Että mitä mieltä olet musikaalista tähän mennessä? Mun mielestä on ollut tosi hyvä. Ihan mielenkiinnolla odotan toista puoli ekkaa. Tästä tuli kunnon myyntipuhe nyt. Ei pitänyt tulla. Itskaa, siellä on meri. Täällä samassa paikassa oli silloin myös mun kesäteatteri Peter Pan -näytelmässä. Ja vietettiin täällä aika lailla koko kesä. Huomenta uuteen päivään. Mä oon tällä hetkellä matkalla Beauty Bay
salonkiin, johon mä menin laittamaan vihdoin mun kynnet. Mulla ei ole tosi pitkä aikaa ollut ja on kyllä jo aikakin. Oon kaivannut niitä. Sä nähdä millaiset saadaan aikaiseksi. Kuka mulla taas? Maanhan tietenkin. Eikö mukava. Jos nyt olisi parempi, niin mä oon siis käynyt anastaa siellä silloin, kun mä oon asunut Vaasassa. Mutta sen jälkeenkin muutamaan otteeseen on päässyt käymään hänellä. Ja myös illalla laitan vielä mun varpaan kynnet, se on kiva näin kesällä. Nyt on kynnet valmiit. Mä oon tosi tyytyväinen. Noin. Siinä on ihanat tämmöiset timantit ja sitten mä oon aina halunnut tämmöiset ombret. Ja nyt mä sain ne. Ja nää on tosi täydelliset. Mulla en, just kun ei oo hetkeen ollut, niin sit tuntuu ekstra kivalta, että on kynnet. Mä oon ihan silleen, mitä mä teen näillä, että nää on niin pitkät. Mut on heti paljon naisellisempi olla. Nyt mä käyn välillä kaupungilla, tapaan mun ystävää Hannaa. Ja sen jälkeen meen vielä laittaa myös varpaan kynnet. Ja tehdään niistä myös samanlaiset. Kivaa! Täällä ollaan Laasufestivaalin bäkkärillä. Huomenna on hetken aika. Aika iso lava. Täällä on festarialuetta. Ihan merenrannassa. Vaasan parhaalla paikalla. Tuolla lavalla mä sitten on huomenna juontamassa. Jännää. Tervetuloa mun uuteen vlogiin. Tänään ollaan Vaasassa ja huomenna luvassa Vaasa-festivaalit, jotka on 2 päivän festarit, mitkä mä juonnan. Hopimuusikko Ilkan kanssa ja tää on mun ensimmäinen tosi iso juontokeikka. Mä jännittää aika paljon, mutta just käytiin pitämässä pientä palveria ja huomenna on go time. Täällä alkaa paikat valmistua ja mä lähden nyt kotiin vähän valmistautumaan huomiseen. Tulee hauskaa varmasti. Olisiko viikonloppu paljon tuttuja tulossa katsomaan, niin se on kiva. Huomenta. Täällä on herätty ensimmäisen festaripäivän aamuun. Tai oikeastaan on päivä, mutta ei kerrota kellekään. No ei, siis meidän piti nukkua, että me jaksetaan, koska festarit loppuu vasta 2 yöllä. Mutta täällä on ihana sää. Tällä hetkellä se on ihan kiva. Mut mä oon ajatellut laittaa semmosen flanellipaidan. Joten mä en tiedä kuinka kiva se on sitten, mut mä yritän pysytellä varjossa. No, täällä ollaan vielä ottamassa aurinkoa ja söi vähän karkkia kaikkea, että ihan niinku mitään ei olisi tapahtumassa, vaikka kyllä ehkä alitajuntaisesti koko ajan semmosessa pienessä valmiudessa, että se mua vähän jännittää, mutta se kuuluu asiaan ja adrenaliinillähän pääsee pitkälle, koska se tuo vähän semmoista ekstra energiaa, niin mä menen kohta valmistautumaan. Mitä kuuluu? Hyvää, kiitos kysymästä. Mitä sulle? Hyvää. Jännittääkö sua mun puolesta? Vähän. Me ei usko, että hyvin se mennyt. Mitä luulet? No? Saanko 0.5 voltia? Apua, en tiedä. Ei ole, että me saa. Apua, hei! Wow! Okei, sellainen. Hienosti. No? No? Teekö 0.5 voltia? Ei. Ai joo, miksi et? En mä osaa. Ai joo. Mä tehdään kärrynpyörä. Tee kärrynpyörä. No. Tuu tänne. Tuu. Welcome to my crib. Ollaan tosiaan Vaasassa mun vanhempien luona ja me ollaan nukuttu yö täällä beach houseissa. Täällä on vähän sotkusta meidän jäljiltä, mutta täällä nukuttiin. Kun herättiin, niin täällä oli saunaa. Ja nytkin on tosi kuuma. Et katsotaan, nukutaanko ensin jo kumminkin mun huoneessa sisällä. Mutta oli kiva kokeilla aina. Nyt on kompaus tehty. Mulla on tämmönen pidennysponnarin extensionilta. Ja se on ihan helppo laittaa. Nyt on saamuttu bäkkärille.
Mun juontajapari saapui myös paikalle. Terve! Hyvää kesää! Ovi muusikko Ilkka. Enää 10 minuuttia varmaan. No niin, jännittääkö sua? Niin showtime. Kyllä mua vähän jännittää. Se menee hyvin. Eiköhän? Kyllähän se menee. No menee. Kato, kaikki odottaa esiintyjiä ja jengillä on rento kesän fiilis. Täällä on niin hyvä sää kaikki. Aivan. Yes. We can do this. No, mölkytkin. Onko portit jo auki? Ihana talo! Hevi on parasta. Joo, no tähän asti on mennyt tosi hyvin. On välillä myös päässyt sitten suvun kanssa ja perheen kanssa viettämään aikaa tonne alueelle. Mä en tiedä, kuuletteko te mitään, koska tuolla soi juttu Veronica Maggio, yksi mun lemppareista. Sitä kuuntelin paljon teininä. Katsotaanpa sitten, kello on. Kello on 8:25. Aika nopeatahan tää on mennyt. Mutta viimeinen esite lopettaa vasta 12:30, niin on tässä vielä aikaa. Ruoka-aika. Onko hyvä? Tuolla ei tarvi portteja avata, tuo pääsee kyllä. Muutama veneilijä ja suppailijakin tullut mukaan katsomaan festareita. Täällä ollaan herätty päivään numeroon Jaws. Ollaan jo pari juontoa tehty tänään ja päivä jatkuu. Vähän piti mennä varjoa istumaan, että jaksaa, koska täällä on todella kuuma. Eli 30 astetta auringossa. Että mutta ei saa valittaa. Pitää nauttia. Aika kevyellä askeleen, eikö? Hyvin jaksaa, ei paina eilinen. Ei yhtä. Ei tietenkään. Täällähän pystyis vaikka ottaa nokoset puiden alla. Mä näytän. Nyt on lähempänä laihia kuin Puerto Rico. Mulla menee koipu on pimeä. Mä en tiedä ees sun nimeä. Lantios kuin Hooveri mua imee. Kiitosti. Päivä jatkuu Petran miten se menee? Osaatko sä puhua? Mä en ilmeisesti enää. Päivies päähän koskaan et sellaista löydä. Osa. Mä en tiennyt, että sä oot ihan tiktak-sään. Tässä on ollut pieniä muutuja matkassa. Pieniä, hyviä hetkiä, onks tää sun keikka? Nyt. Ehkä. Ja niin, pieni muuttujien matkassa, vähän aikataulut jäljessä, pieni sähköongelmia. Meillä myös kamerat vähän jäänyt päälle ja akut loppu, mutta mutta heavy soi, se on still pääsi. Going strong. Eikö vain? Putkaan.